Virkkala VPK ottaa ilomielin 100 palokuntaa liikkuu haasteen vastaan. Sammutusautomme sai hälytyksen, mutta autosta loppui polttoaine ennen kuin matka ehti edes alkaa. Nyt tarvitaan avuksi reippaita palokuntalaisia, jotta saadaan auto liikkeelle. Fire! Raskaan liikunnan jälkeen on myös tärkeää muistaa lepo. Onneksi olkoon Paloniemen VPK. Haaste siirtyy seuraavaksi teille. Laitetaan yhdessä Suomen vapaapalokunnat liikkeelle. #100 palokuntaa liikkuu!